No joo, nyt se myrkyn lykkäsi nyt kytkinpulokiviin kanssa. Vaihelaatikko on kondiksessa. Mä rupesin nyt näitä polokimia tässä laittelemaan pari iltaa taistelun näiden kanssa. Ja tuntuu, että tämä on nyt koko reaktin vaikea asia. Siinä on pari vikkaa tässä hommassa. Tämä on ihan hyvä tämä mun uusi sorvattu tappi, missä nämä keinuu nämä polokimet. Ja siellä on ne laakerit ja tuolla rungon ja viimeisen polokimen välissä, niin siellä on semmoinen teflonpintainen laakeriprikka, niin se ei jyrsi tuota runkoa tuo poliin. Ja sitten siinä on se pultti kiinnitys sen sokan sijasta. Ja siihen on sitten tehty sovitelevy tuohon päätyyn. Eli tuo sovitelevy on sen mittainen, että kun tuo pultin kirri hampaat irvessä kiinni, niin se ei kiristä näitä polokimia, vaan ne liikkuu edelleenkin hyvin siinä. Niin se on valmis. Ja nyt se vika, tai oikeastaan kaksi kriittistä vikkaa on tässä hommassa, niin on tämä stoppari on ensimmäinen. Tämä ei ole alkuperäinen, tämä on itse tähän näköjään tehty, se selvisi mulle eilen. Ja tässä on vika se, että nämä polokimet nousee liian ylös. Tämä ei pella. Se kun nousee liian ylös, niin mulla tämä ajokytkin poliin törmää tähän ulosoton vääntiöön. Siitä lähtee mulla maalikin ehle pois. Tuo ei toimi. Se pitää ruveta tekemään uusi. Mulla on valokuva nytten, minkälainen tämän pitää olla. Eli tässä on esimerkki kuva tämmöisestä parikytkin koneesta, niin siinä pitää olla tämmöinen L-mallin stoppari. Ja tuommoinen pitää nyt itse ruveta tekemään hätähommana tähän, eli tuota säätöä varten. Pakko tehdä, sitä ei muuten saa säädettyä. Purkaamolta on kyselyssä, että jos tommonen sattuu löytymään, mutta hyvin epätodennäköistä, että löytyy. Pitää ruveta tämän mallikuvan mukaan tekemään nyt. Tuohon tämmönen L-malli stoppari. Ne pitää nämä polokimet pysähtyä tähän tankkirungon sauman alapintaan. Eli sinne jääpi vähän reilun peukalon verran tilaa, niin sitten se ei törmää enää tuolla tuohon ulosoton vääntimeen tuo poli. Tuo pitää ruveta itse nyt rakentaa. Se on asia numero yksi. Ja sitten se pahin asia ehkä on se, että näitä vääntimiä en saa pitämään. Nehän on vain kitkavoimella noissa painelaakerihaarukoiden akselissa. Eli pultilla vaan kiritään ja kitkavoima pitää ne kiinni. Mutta nyt tuo minun uusi asetelma on niin perhänä jäykkää, että tuo kitkavoima ei vaan enää riitä. Ja näähän voi olla pikkusen vähän kulunutkin nämä vääntiöt ja nuo akselit. Silloin kun mä purin, ne oli ruostunut kiinni. Nehän piti ulos vetäjällä kisko poikkeen. Mutta nyt kun on puhistettu, niin mä oon tälleen ilman pulttia. Pultti on löysällä, ne on tämmöiset vähän löysähköt. Tuo on vähän jäykemmin. Tämä ajopuoli on kyllä ihan löysä. Se ei jaksa enää kiriä kiinni ja se uusi asetelma on niin jäykkä, että se luistaa välittömästi, kun vettää hampaat irvessä pultin kiinni. Eli se kytki ei, tuo polin järjestelmä ei toimi ollenkaan. Tuo pitäisi saada ratkaistua, millä mä korjaan nuo viat. Näitä vääntiöitä ei uskalla mennä muokkaamaan, kun niitä ei saa ihan mistään, jos ne menee pilalle, se muokkaus. Eikä näitä akseleitakaan oikein saa enää mistään. Tuo on paha ongelma. Ei siinä mitään, pitää väliin ruveta nyt tekemään tuo stoppari ees. Koska jos sitä ei oo, ei noitakaan pysty säätämään. Tuota pitää pystyä vielä jakoavaimella vääntämään tuota akselia, että saapii ne painelaakereiden löysät pois. Sitten hieno säätö tehdään noilla tangoilla. Ja tännekin on tämä osa on pantu pilalle. Se oli hitsattu pilalle. Ja mä tein kesällä tuohon vähän hätäkorjauksen, eli siinä on pitkä mutteri ja uusi tanko, missä on kierre, niin pystyy jotakin säätämään, mutta pitää tuota vielä kokkela uudelleen korjata. Eli pitäisi päästä porraamaan reikä läpi, mutta se on niin karkastunut se vanha hitsi sinne reikään, se mitä siellä oli, että ei mennyt poran terän läpi. Se pitäisi jyrsiä ilmeisesti läpi. Se poran terä vain kääntää sivu. Muistaakseni se tuli tuolta takapuolen kyleestä läpi se poranterä, kun lähti.
jauhamaan itse sieltä pihaa. Tämmönen dilemma. Eli tuopittaa nyt tekee uusi tuo stoppari. No siinä sivussa, kun tuota pähkäilin, miten mä tuon korjan, niin rupesin näitä eilen illalla näitä sivurajoittajien kiinnitinlappujakin rakentamaan. Nämäkin pitää rakentaa vähän niin kuin uusiksi, eli vähän metallitöitä saapin nyt tehdä. Niihin oli hitsattu tämmöiset vanahat, mutta kuitenkin niitä tämmöiset pultit oli törätty kiinni. Hirveä mälli oli tuossa, niin vannesaala katkasin tuosta vaan pois. Särkynyt nämäkin joskus. Niin, tuolla näkyy tuo vanha tapin kolo, niin pitää tuohon porata uusi reikä ja panna siihen takapuolelta hitsata kiinni, niin panna pinnapultit nuihin, eli UNF-pultista sorvasin eilen illalla 20 millin pään ja sen pistän tuonne 20 millin reikään ja hitsan takapuolelta kiinni, niin tulee siisti pinnapultti nuihin. Ne pitää ruveta rakentelemaan. Tuommoisella lutikalla tulee ne sivurajoittajat kiinni sitten. Ei muuta kuin metallitöitä tekemään. Onpa mikkiin taas pikkusen jännitettä tuohon lisää. 23 volttia. Tuossa on nyt siihen kytkintuki stopparin rautta. Tämmönen kulumarauvan kävin tekassa. Sitä Aroksen niittokoneesta jäi, niin taivuttelin tuommoisen pätkän siihen. Oho. Nyt mä kaasun ensin. Pannaan pieni hefti tuohon. Pieni hefti. Kypärä ei nyt. Mikähän tuli kypärä? Se on uusi parempi hitsi kypärällä, kun on niin huonoja näin mun kypä. Rauta. Raut on pikkusen ohkaisempi. Mä laittoin tänne nyt aika paljon prikkoja nyt tähän testausvaiheeseen vielä, niin tuon pitää pikkusen lyhentää tuota pulkkia. Pannaanpa se tuohon. Nostetaan tällä tunkilla tuota. Tää pitää teoriassa hitsata sitten vähän niinku tälleen kulumaan tämä hommeli. Että se törmää noin tasaasti näihin polkiin. Pisteeseen se pitää tosta leikko. Niin me tehdään ja hitsataan se tonne alle kiinni. Joo, kävin tosiaan heti hitsauksen jälkeen, katkasin ja hitsasin, kävin heti pihalla hiomassa tämän ensimmäisen muodon tälle rauvalle, niin en kuvannut, kun päiväpalo meni loppu pihalta, niin piti kiirehtiä siihen hommaan. Ottaa mitä se tuli. Tähän pitäisi oikein se kolmion rauka vielä tehdä, mutta en tiedä teinkö. Mutta mä jäpin tilaa pääseksi, niin eihän täällä ole mitään merkitystä. Tämäkin voi kestää ihan täysin mittaan kolmia. Joo, se olisi siinä se tuki. Minä en vaan mittaa kolmiota enää, kyllä se on siinä. Paksua hitsiä on isot mällit pantu eteen ja taakse. Joo, nämä hiivat tuosta. Mitä noille keksisi? Millään osas pitää.
Tää tuo vielä tuosta aukasta ja tuolla ei tuo ollut tässä avulla. Tuosta pois on vielä. Tämä on tosi jäykkä tämän, niin tämän mutterin kohdalta on aika tiukka, mutta sillä itse akselin puolella on se kuluma, niin se on vähän huono. Otetaanpa se sitten poikki. Se on täältä vähän se. Vähän kulahtanut. Perisana. Tänä epätarkalla työllä 22 on tuo akselo vähän alle. Nyt kun tämä ei ole puristettu, niin 22.14. Elikkä siinä on 0.15 välyys on nytten tuolla silloin kun sitä ei ole puristettu. Vaan 0.15. Se on kyllä aika mitätön. Kyllä sen pitäisi kirje kiinni. Täällä on pärää, mulla jää pikkuinen välyys tänne. Tää on liian paha. Tää pitäisi saada jollakin minun pois. Pitää tehdä isompi tappi tuonne vaikka. Sen minä teen nyt heti. Noin. Mennään vaikka tuo. Otetaanko konna? Se tapin tuonne paremmin. Niin on, näette sen isomman tappin. Siinäpä se tappi on tulolla. Vanahan pultin kaiveli tuolta ja siitä tein nyt noin 13 millin vähän päälle olevan tapin. Parempaa aihiota en löytänyt. Mä vähän sovittelen tuo tosiaan. Ei ihan mene, melkein saattais kohta mennä. Tosiaan tämä on 12 millinen tai vähän päälle, joku tuumanen reikähän tässäkin on. Niin tämä on pikkusen venähtänyt, eli 13 millin karkeasti on mennyt nämä reijät. Ja kytkinpolkimessa oli saman tyyppinen väljempi reikä, niin semmoinen 13 millin vähän päälle tappi, niin se kirrii tämän välyksen pois. Näin mä se uskon, niin mäpä sorvan tuommoisen ja sitten ruvettava nuille tekemään jotakin. Nuille kitkasysteemeille. Joo. Nyt on tuolla tuo jetimpi tappi, niin ei silleen enää pahasti nitku, pikkusen nitku. Kun täällä on täällä polkimessa on pikkusen isompi se reikä, mutta nyt on paljon parempi. 1,2 milliä on halka sieltä tai isompi tappi siellä, niin onhan siellä melko paljon välyksiä pois. Pannaan kaksi sokkavaan tuonne. Nyt on parempi, pikkuinen tämä maali, karissopu. Nyt on parempi tuo. Poli. Tuonne ja en tiedä, mitä mä tekisin näette. No, menepä paikalle. Tuonne. Paska, pitääkö tänne liimapana välillä? En tiedä. Mainisiko tuonne liiman välillä? Se veikoni liima puristas kiinni. En tiedä, millä nuo karhet. Ei niitä voi karhettaa millä. Panna se veikonin liima. Ja minä aamulla sitten käyn katsomassa, mitä tapahtuu. Se liimahan saa pois. Se lähtee tiivisteen irtospreillä se liima. Liima kyllä pois. Maalia täällä ei ole. Tuolla, tuolla takana on pikkusen, mutta sinne se ei mene kiinni enää. Kyllä sitä vähän mustaa lähtee.
Tää seuraavassa alussa on niin saamaan jälkeen. Tämäpä on kyllä melekoneen homma. Melekoneen juttu tämäkin. Tämä tuokin. Ei karkka, niin polokin. Nyt pannaan tuo. Sen verran raskat nämä polokin, että jaksat käsiin pienet samalla kuin tuon. Yrittää kiriä tuon. Nuo. Vielä piti käydä valmetin kirjasta lukkeen. Tänne pitää panna pikkunen noin 20-15 millin kappaletti pitää panna tänne väliin. Mun on tuo pikkusen liian. Mä panon tommosen rattarauvan. Tuo on ihan hyvä. Sanotaan, että lauta on vähän liian paksu. Tuossa on tuo liinasysteemi. Tuo. Jakari. Mikäs tää liinalla sitten se? Lukko tilaan tuosta, kun mä saan sen pyörään. Nyt jos lukko tilas, noin. Laitetaan liinamasta kyllä kiinni. Kato, että se hirveästi ei tuota. Nyt vasta kirjaa kaareen siihen. Nyt on. Olisikohan se siinä? 19 jammaa. Se oli, missä oli 19 jammaa? Tuolla. Ei muuta kuin vaan kiinni. Ei saa kiinni jättää. Tässä on vääntä. Löytää päästä toppaan näissä. Ei pahasti karkkaisi tuo. Nyt pääsisikö tää kilas? Kyllä se vielä ei voi tulla kirjaa. Nyt on tiukassa. No joo. Melekonen räpellysesitys oli kyllä aivan kauhean. Tämä oli melko työssä, vaan panna nämä polokimet tähän nyt, että ne on jollain tavalla kiinni ja ne liikkuu. Melko työssä homma. Tämä on projekti yksi hankalimpia hommia. Ehdottomasti. Nyt siellä on se liima. Antaa se vuorokauden kuivua tuolla välissä ja katsotaan rupeako nuo vääntimet nytten pitämään. En kuvannut sitä edellisillan hommaa, kun kirin vaan nuo pultit tiukkaan. Ja ne vaan luisti ja luisti. Kun mä ajattelin, että ne polonkeet vaan nakataan tuohon ja kiritään kiinni, niin ei sitä mitään filmiä kannata tehdä. Niin eihän mitään, niin nehän vaan luisti ja luisti, niin ei se onnistunut. Nyt siellä on uudet UNF-pultit ja liimat, niin katsotaan ruppeko pitämään. Sillä on melekoinen kitkavoimahan siellä pitää olla, kun on se uusi kytkiasetelma. Ja se uusi kytkiasetelma on ihan törkeä jäykkä. Katsotaan. Siinä on nyt se uusi oma tekele stoppari. Katsotaan löytyykö sitä alkuperäistä mistä purkaa muuta. Voi olla, että ei löydy. Tämä voima-auton puoli on nyt ihan hyvä oloinen
oloinen, mutta tämä ajopuoli meni aivan liian tiukaksi. Panin kameran äsken poikkeen, mä säijin tätä ajopuolta 3 kertaa, aukasin tuon liitoksen. Mutta aina menee joko liian löysä tai liian jäykkä. Tuo liinasysteemi, se on vaikea, kun se on täysin tunnoton, niin ei saa minkäänlaista tuntumaa siihen, milloin se löysä on sieltä oikeasti pois. Ja sitten kun sen liinan löyhen jää kiristyksen jälkeen, niin se polin saattaa jää silti vielä liian löysäksi. Niin tässä apumies olla tuohon vääntämään, niin sen tuntee kyllä käsin sitten, kun vääntää jakarilla jatkovarrella tuota, niin milloin se löysä on lähtenyt sieltä. Antaa se liiman kovettua, katsotaan vuorokauden päästä, niin mä teen nyt tässä väliin nämä sivurajoitteen läpäät pois. Pannaan nämä pinnanpultit sinne kiinni ja siistitään nämä ja pannaan pohjamaali päälle, niin saapii sitten nuokin maalata sinne ja laittaa nuo sivurajoittimet kiinni. Sehän menisi siihen. 20 terä. Olisipa tämä on vielä kunnossa, kun näin tehdään. Se on siis siinä. Siinä on vanha pultti katkenut tosiaan sinne sisse, niin katsotaan miten se on kovaa, että lähteekö puree. Kovan olosta on. Savuaapa hyvin tuo öljy. Oho. Olipa yllättävän kovaa tuo vanha. No tälle puolelle se oli hitsattu tuo tappi. Pannaan se näin. Otan tänne tämän mutterin paan tuohon paikolleen. Sitten onpa löysin tuon ison mutterin, niin sen paan tuohon noin. Saasko sen tällä tuohon vähän niinku rajattua tuon mutterin. Sitten nostetaan sitä tuolta poikkeen. Toivottavasti jonkunlainen hitsauskolo sitten jää tänne takapuolelle, mikä täyttää noin. Tuosta. Sehän puristaapa suoraan tämän mutteria vasta. Kunnon räkävällisin. Joo, ihan samassa. Siinäpä ne on nyt nuo sivurajoittajan kiinnikkeetkin rakennettu. Aika yksinkertainen
Rakennehan se on, kun tuonne pinnapultiin hitsataan kiinni tuommoisen lattarautta. Silleksi kävi hiomassa takapinnan. Ja yritin hitsata sitten tänne ympärille mahdollisimman paljon sulatella sitä rautaa tänne runkoon, että se pysyisi siellä kiinni. Eiköhän ne pysy siellä. Sitten vaan silleksi hionta. Tätä päällypuolelta, mitä on noita vanahoja koloja ja hakkaumia tuossakin on, en näitä lähde täyttelemään poikkeen. Maali vaan päälle ja saapi olla siinä. No on ihan siistin näköiset, ainakin verrattuna siihen vanahaan, kun oli vaan tuonne hitsattu pultti tuossa ruumossakin. Alunperinhän nämä on ollut tämmöisellä pinnatapilla kiinni, eli se tappi on hitsattu tuolta takkaa kiinni ja siinä on ollut sokka sitten tuon tapin läpi. Tässä on tuo sivurajoittajan tuo kiinike ja tuohon tulee se rajoitin sitten vaan itsessään kiinni. Tuonne voi panna vähän prikkaa väliin, niin tuohon kun tempas on nyt UNF nylokkimutterin, niin se pysyy siellä hyvin paikallaan ja sitten kun se kirrii kiinni sen mutterin, niin sopivan löysäksi kuitenkin, että se liikkuu siellä, niin se ei sillä tavalla enää hölkkäse siellä, niin kuin sen tapin kanssa se hölkkäseisi. Tuo on ihan hyvä tämä pinnapultti. Ei ole alkuperäinen ratkaisu, mutta ei varmasti riko tämän rattorin tätä entisöintiä millään tavalla. Eipä tätä osta entisöjä muutenkaan ihan täydellisesti. Menkö näin? Mutta tuo on toimivampi tommonen pinnapultti. Se on siinä. Nuokin tehty. Ei muuta maali vaan päälle, kun ne jäähtyy. Jep. Kuivu se liima tuonne vielä. Päästään testaamaan nuo polokimet. Katsotaan tuossa huomenna iltana tuota polihommaa vielä tähän. Katsottapa pellaamapa pienet tussimerkit tänne hahlon tuonne yhteen nurkkaan. Ne voi vähän verrata, että se ei lähde luistamaan tuo vääntiön suhteessa tuohon akseliin. Sehän toi. Ajattaa, että tämä voimaoton kytki ei luista. Melko raskas tämä on. Ei se luista. Kyllä se nyt on niin kuin olisi jähmennyt kiinni. Ja ajopuolikin pelaa. Noin ja nousee ylös. Ei enää luista nyt. Kyllä nyt toimii. Aika raskaat on. Katsottapa tuonne niitä tussimerkkejä, niin tuonne panin merkin ja tuonne panin merkin, niin ei, tuo hahlo ei nyt en liikkunut tuohon tussimerkkiin verrattuna yhtään. Eli kyllä se liima nyt ehkä pitää ne kiinni siinä. Tosiaan ilman liimaa pari päivää sitten, kun noita kirin hampaat irvessä noita pultteja. Yksi pultti oli tosi vaan vanha pultti, sillä nyt ei ollut varmaan siinä merkitystä, niin ne vaan luisti välittömästi lähti irti, niin jospa tuo nyt toimii. Antaa sen liiman siellä jähmiä ihan rauhassa ennen kuin enemmän sitä rääkätään. Niin. Sitten se kun ajolla näkee, ruppeeko kytki irrottaa. Se sitten aikanaan selviää. Seuraavat metallityöt, mitä pitää tähän tehdä, niin on ne astinlauvat tuohon. Molemmin puolin pitää rakentaa aivan uusiksi. Ne on tuolla. Tuolla lattialla ne on ihan ruvella. Tuolta puuttuu palaa metalliakin puuttuu. Tuo sivuseinä pitää rakentaa uusiksi. Ja tämä astinlaita on hitsattu ihan pilalle. Eli nuo pitää nuo astinlaivat teetättä uudet. Ja sitten tuo sivuseinä pitää tehdä. Sitten uusi kun saapin on lokasojat tuohon mallilleen. Mutta nuo astinlaivat pitää saada ennen kuin ajoa tehtyä vielä. Niitä on tuossa jo vähän valmistellut, mutta on vaan nyt polokimet kiinni. Tuo haarukka pitää vielä entrata tuosta, mutta se on sitten joskus talven. Joo, se oli taas siinä. Se on moro.